No niin, ja tervepä terve arvon katselijat, se on Tikru Kakkonen paikalla ja paikalla on jälleen myös Palmeri. Hei kaikille, hei hei. Mikä toi aloitus oli? Mitä vittua? Tuli ihana tekopirtee sitten taas. Joo. Ai, nyt saatiin sellainen hyvä mukava startti, kaikilla on hyvä fiilis. Ja mulla jäi kato se Dragon Age purun päälle. Aivan, joo. Mut joo, pelataan taas Co-op Seasons ja pikkasen taas venähtänyt, kun mä nyt vähän silleen puhuin, että olisin kuukauden välein, mutta se on vähän sellainen liukuva aikataulu. Niin mutta nyt, koska kysyntä on suurta, niin minä vaivautun tänne pelaamaan FIFAa Valmerin kanssa. No joo. Mikäs meidän päivän joukkueen valinta olisi? Ei reaalia vissiin ainakaan. Joo, sit tuli vähän negatiivista palautetta, että äläkää helvetissä sitä pelatkaa. Sit tuli vissiin joku laittoi sulle, että jos Parsalla pelaatte, niin se on saman tien. niin. Okei, tässä on taas hyvää niin kuin eliminointia, että mitä joukkueet ei saa pelata. Niin. Pitäisikö meidän tuolta Premier Leagueassa ottaa joku keskikasti joukkue? Otetaan vaan. Sieltä toi sun Pekki laittoi, että pelatkaa West Hamillä. Se on mielenkiintoinen haaste. Missä se West Ham? Paljon siellä itse asiassa? No, se ottais periaatteessa 4 tähän joukkoon. Katsotaan nyt, minkälaista joukkuetta tulee vastaan. PSV, mielenkiintoista. Tää voi olla todella jännä matsi. Ai niinku mä... Sehän menee välittää. Niin, no, nyt mä niinku ensimmäistä kertaa sekoisin näistä väreistä. Mä oon sininen, no niin, muista. Sininen. Se ottaa molemmat. Ai niinku siellä on Memphis Depaykin. Depay, siellä monet seurat kiinnostuneena. Memphisin palveluista. Tuleva Manu pelaa. No ei. Ai, on Manu aika vahvoilla varmaan siinä. Siinä sen hankinnassa. Niin, no joku uutinenhän tässä oli tässä FIFAn sisäisessä noissa uutisissa, että joku PSV-tyyppi olisi sanonut, että Liverpool ja mikä se toinen joukkue on vähän niinku edellä Manu tuossa kilpailussa. Okei. Mutta siitähän on tyyliin jokainen seura on ollut kiinnostunut, että siinä on mainittu. Mainittu, mutta en tiedä. Kyllähän se aika tyyris tulee olemaan kyllä sen ikäiseksi pelaajaksi. Joo, kyllä PSVs hierotaan varmasti käsiä tästä kiinnostuksesta. Oho. Oi. Ei varmasti jää siitä kiinni, että joutuisi alihintaan myymään. It's all about staying in the top flight and keeping hold of your varmaan no, Valencia, hip... mitä hemmetti on se saanut? Eikö se hipas toho vastustajan? Oh shit. Siitä Nobelin maaginen passi laitaa ja... No, come on. Hieno liuku. Hieno liuku. Tuuri. Tuurilla laivatkin se. No mitä? Nyt oli huono heitto. Näin mä tiedän. Ei, Valencia ei. Hätäri. No, Creswell ei tullut yhtään vastaan. No meni siihen. Hyvä katko. No ei. Valencia tekee duuni alaspäin. Niin kuin... En mennä, se rupeaa Antonio Valenciasta puhumaan, mutta ennen Valencia saatan. Joo, me tekee sen. Valencia kuin Valencia. Niin. No et sä nyt. Mikä? Mikä vittu kolis? Vittu me pelataan muuten hyvin tällä hetkellä. Jassi, mitä sä teet? Sä olit olla niinku vittu... Vähän ottaa liikaa kuppia, niin kellahtaa silleen tuomalle. Ei jaksa enempää. Niin. No nyt oikeesti, mitä nyt hittoa? Me nyt ollaan ihan niinku paperiin nyt. Tää on taktiikka. Esitetään huonompia. Ota Jarvisi, hei. Mitä? Ai merikotti. Okei. Selvä. Guardado. Mennään aina Guardado ja Guardado sekaisin. No mä just mietin, että mitä se helvettiä Guardado sieltä tekee. Ei, miksi mä nyt syötin Andy Carrollille juoksupallon? Ei se ollut Carroll. Carroll oli alempana. Niin. No joo. Se oli joku, mikä Jenkinsoni vai mikä se? Jenkinsoni hyökkäyksen kärkinen, GG. Mitä? Oi! Tuo oli kyllä ihan vahinko. Ai, Andy Carroll! Siis sulla kyllä onnistuu tuolla Andyllä pelaaminen. Oliko peräti ensimmäinen FIFA-video, mikä sulta koskaan tuli, niin siellä teit Andyllä maaleja. Kyllä se taisi olla. Tyylikäs viimeistö. Oli kyllä niinku varmin ikinä. Se oli vähän samanlainen, mikä mä tein siinä meidän ekassa videossa rollella.
Näin niinku meinaa vähän niinku kaatuu ja vetää taivaan tuuliin, mut sitten ei kuitenkaan vedä. Kyllä, hallittu. Hallittu, hallittu. No niin, kato, ei tässä ollut mitään hätää mennä, se oli vaan sellaista leikkiä. Tämä on vain leikki. Tämä on vain, näytä tosissaan. Kyllä PSVllä on hyvin liikkuvia pelaajia, että tulee kyllä varmasti aika tiukkaa saada nämä Narsingit ja Vinaldumit pidettyä, pidettyä kiinni. Ai niin, siellä on Rekikki. Mä en kyllä usko, että toi tulee saamaan koskaan oikein kunnon saumaa Cityssä. Olisi kyllä pitänyt mun mielestä jo antaa, mutta sitä vissiin itteen rupeaa pikkasen vituttaa, kun ei kolmena kautena peräkkäin sanonut, että joo, läheppäs sä tuonne lainalle, kun ei oikein sitten. Niin. Niin. Se on vaikea noissa isoissa seurassa, noitte vähän... Wow, wow. Hyvä, hieno. No, me ei vastaa. Vähän oli hankala paikka. Ois voinut tulla ehkä niinku vähän vastaankin, mutta... Toi ei muuten ollu ees mun hallinnassa. Ei niin, se oli... Ai. Ihan hyvä. Tykkäsin kyllä. Ai nyt. Ai siellä. Yli. Jassi. Mitä tekee Jassi? No mennään Jassi. Just siihen. No. Se vaan niinku seisoo. Jotenkin reagoi ehkä pikkasen liian myöhään tohon niinku. Oi. Mene. Aha. Kato kyllä Valencia, ei. Voi Valencia. Mikä toi oli? Nyt on niinku... No, mitä? Ei Collins, mitä? Tuu. Nyt on kyllä... Nyt on kyllä peli sekas. Ei tässä mitään hätää. Ota sinne hyvä puolenvaihto. Ota haltuun Jarvis. No, oh. Se meni hyvin. Ei vittu. No, paikkas. Jotenkin ei niinku... Siis niinku tuntuu, että nää lähe vastaakaan nää. Niinku, okei, silleen niinku pitäs. Noniin. Saadaanko sinne ketään juoksemaan Andika? Se ei oikein nyt kunnolla. Aa, pallo vielä meillä. Andy! No ei sen tändille oikein mennä. Ei vitsi. Ai. Nyt pääsee nyt. Se on niin läpi ja nyt tulee Svetiä kesken. Ai vittu, en päässyt väliin. Joo, ton näki kyllä jo kaukaa, että tohon se tulee. Enpä tiedä, näin, mut ei vissiin strengthi riittää, että täällä kuka tää... Mä niinku yritin puskea siellä, mut ei se niin. Ei pysty. No. Se mitään. Ei. Kyllä me Irons nousee vielä. Nousee. Wow. Wow. No. Andy. Sä et niinku osaa mitään muuta kuin puskea, sä et osaa sitä. Mitäkään ei Andyltä lähe. Maare. Eiku Maher. Mun menee sekaisin nää satana pohjois-afrikkalaiset. Eiks toi Maher on? Vai hetkinen, onko se itse asiassa hollantilainen, mutta sukujuuret on siellä jossain. Niin mitä hai? Se oli hyvä, kun pelattiin. On tästä jo hetki aikaa, kun pelattiin FIFAa, niin jätket te hallitte silleen, että sä vaan lauut näitä pelaajien nimiä, että sä oikein mitään. Et... Mä epäilen sitä edelleen. Paljastuu varmaan joku kerta. joku kommenteissa pistää, että ei tollaista pelaajaa olekaan. Oh, no niin. Laitaan. No ei. No voi. Ai Jenkinsoni. Meidän Kalle. Kalle. Sähän itse asiassa muuten oli tossa... Mitä tää Winston Reed hei teki? Miks tää kääntyi tonne päin? Ei juma. Nyt mä kyllä niinku... Se oli ihan nätti kyllä. Ei herra jee. Se niinku vittu syöttää sen sun. Just näin. De Jongien iso suku. En mä tiedä, onks ne... Ei vissi oo niinku... Ei niinku... Ei mitään sukua keskenään. Tää en tiedä, onks Steam De Jong ja Luke De Jong, mutta ei ainakaan Nigeli ei kyllä tähän sukuharra kuulu. No.
Hyvä alku, mutta vähemmän huono jatko. Just näin. Pistä no keskelle, hei, come on. Ai jäi nyt DP. Kato, ei DP nää ulos. Se vaan niinku meni pihalle. No! Mitä? Puoli aika. Kahvia pulla. Puli aika. Yksi veto. Enemmän possessio, niin kyllä se tarkoittaa, että me ollaan niinku niin, se tarkoittaa sitä, että me ollaan niin mitä piti sanoa tosta Jenkinsonista, niin se oli tossa Matt HD uusimmalla videolla, missä oli kaikkien pahimpia omia maaleja. Veti ihan hienon tosta jostain 20 volleen omaa maaliin. Et milläs kaudella se on ollut oikein? Kyllä se vissiin arsuis oli vielä siinä. Niin. Eli se on varmaan, olisiko se viime kauden ollut sitten? Paljon mahdollista. Eihän tääkään vissiin joku laina West Hamiin vaan. Joo. Noniin. Oho. Hyvä Carol, hyvin tehty. Hyvin menee. No mitäs songit? Näin, tää tökkii selkeä. Noniin, niinkäs. Täällä Collinsilla, kun on näin maagiset, nää vaparistatsit, niin minne se pistetään? Ehkä mä haen, koitan tonne sulle hakea sitä. Oho. Vähän liian kova. No en, mä tulin ehkä vähän liikaa vasta. Tosi Jarvis, nyt on tällä kääpiö muutenkin. Ois pitänyt melkein suoraan rintaa osua sitten. Mitä mä teen? Carol! No! Oi, Carol. Aina mennään yli vaan. No niin, sitten kärrätin päähän. Vai kokeillaanko me lyhyttä, jos tulee aukkoa tuohon etutolpon. Tai siis matala. No voi. En mä tiedä, alkaaks nyt nää vissi alko pitää tota, en mä tiedä. No. Missä se Carol itse asiassa on? Se on. Onks se tässä? Ei toivolla. Onks Carol mukaan noin pieni? En mä tiedä, missä se oli tuolla. Ai se oli tuolla takana vissi. No, tästä maali. Siihen. Se oli hyvä. Se oli erittäin hyvä. Mä ajattelin, että se olisi liukutaklan laukauksen. Ei mitä! Voi herra jestas, joo. Tätä ei koskaan tapahtu. Jässi hoitaa. Olipa hieno syötti. Se oli ihan hyvä. Vastustelu. Mä oon nyt niinku kaks laatupaikkaa pedannut vastas täällä ja toisen ne käyttikin jopa niinku. Hyvin menee. Menee, mutta menkö. No mitä sitä? Oi. Aha. Nyt. Ei huono se. Katso songi ottaa. Andy. Mikä? Tehän se osu. Mä kääntyä ja syöttää keskelle, mutta se osu vissiin tuon Jarvisin jalkaan. Joo, mä kattelin kans. Nyt. Siihen väliin, Valencia. Voi. Downingi. No. James Collins, maaginen passi. No, hei! Ei. Oi, Andy. Koita nyt edes pitää sitä palloa vähän aikaa. Mitä sä teet? Ai. Se on parasta olla. Tän on pakko olla parasta West Ham gameplaytä, mitä ikinä on. West Ham never again. Jässi hoitaa. Oiskohan se Andy siellä? No! Andy ei niinku edes hyppä, koska se on lihava. Ihana, eiku lihava. Ei. Nyt Valencia. Oi. No he! Ai. Jumalauta Andy. Oppa nyt rehellinen. Hei! No niin, pitäisikö nyt koittaa tää kierteistä palloa down? Oi, kun Jässi on niinku melkein itsensä näköinen. On kyllä melkein. Ihan hyvä torjunta. Ja no save.
Mitäs älä, älä, älä songilla pistä, koita vaikka... Tai no en mä tiiä. No, no, no. Ots. Pitäisikö sinne Kärrelille kutitella sinne vähän niinku takavitosen viivalle juoksu? Joo. Mikä? Se oli hieno, mutta ei se... No Jenkinson, niin... Voi vittu. Mitäköhän mä painoin, kun sä tekit... No. Vai meniks meillä liian kauan muka tossa jättimissä? Niin, sekin voi tietysti olla. Carol! Niin, et ehtinyt sinne, voi voi. No, hyvä liuku oli kyllä. Nyt pääseekö keskittää? No voi. Noniin, nyt saatiin vähän painetta pois. Tuohon katko. Katko. Just siihen keskelle, kiitos. Oi voi. No. Vielä on aikaa, vielä on aikaa nyt. Mm. Antaako laitaa vai haetaanko Andyä edelleen tuolta keskeltä? No, et on ne oikealta laitaa heti. No niin, Jessi, nyt maaginen pallo. Oi! Andy! Andy! Hei! No, no nyt se vaihti poiskin. Mutta... Huh! Ei, kerin. Voi voi. Jenkins on... Ei, mitä? Tää niinku pallokontrolli on jotain aivan maagista täällä puolustuksessa. Oh. Tätä sitten yks paikka. Niin meillä on ollut se yksi paikka, missä me tehtiin se maali, hei. Niin. Viimeistelyprosentti on niinku rautaa kyllä. Se on kyllä. Ai ai. Paits. Huhu. Tää tekee, jes. Pitäisikö tässä koittaa vaihtaa se Sakhoa kentälle, en mä tiedä. No, vaihtaa se, jos sä haluut. Tässä Sakho sieltä. Kun ei se Andy nyt varmaan enää oikein jaksa tonne lähteä. Otetaan Nenen kanssa tonne vasemmalle tuon Järvisi tilalle. Joo. Nene ja... Älä nyt, Andylla on kumminkin meidän joukkojen paras reitting. Jässi lukuot. Niin, no on siis se maali. Ai no Andylle. Joo, totta. Unohdin. On ollut niin, hieno maali. On ollut niin tiukkaa päätöön. Meidän hallussa. Possessio 52. Ihan selkeetä hallinta. Aha. Aha. Ah, nekin vaihtuu. Josefsson. Nyt. Sako. Siitä niin. Ai. Ei. Nyt. Ota pois. Oi. Nyt. Ei, siinä se paikka tuli Nenelle, mutta en saanut sisään. Oli aika vaikea pieni kulma. Tosta kun ois tehnyt, niin ois ollut kyllä aika nousi. Downing, mitä sä teet? Siihen kun ois ehkä voinut keritäkin jopa juoksemaan. Nyt. Siihen väliin just noin... Mikä? Okei. Voi vittu. Nyt se keski. Mitä? Mitä se tekee? Yritti filmata pilkku. Aika mielenkiintoinen yritys. Ihan jännä kyllä. No niin, ja sitten taas tonne Valencian suuntaan. Ai ja nyt ei tullu ihan niin nätti kuin äsken. No eikö sä nyt ottanut sitä sieltä? Voi voi. Jenkins on come on. Ota. Jässi hoitaa taas kerran. Se on niinku ainoa, joka on hoitanut leiviskästä. Kohtuudella. No miksi sä... Hyöty näkökohta, joo, oli. Oli semmonen. Mihin pistet? Pistet on keskelle, kun siinä on jotain tyyppejä.
Kauninkin. Ei, vähän Voi! Hei, Songilla, en tiedä, olisiko pitänyt ottaa se vapari siitä. Hei, hyvä veto, se ei mennyt paljon yli kyllä. Se varmaan viheltä. Jep. Saataanko me vielä yksi? Vieläkö Sako? Sako. Maaginen Sako. Maaginen Sako. Jep. Nyt! Ei, mikä? Päin sitä ainoata jätkää, mikä siinä enää oli. Ei. No niin. Semmonen peli, kuulkaa. Iron. Perhänä vietys. Hyvät paikat saatiin vielä tohon loppuun. Miten me nyt ei saanut vedettyä ohi sit jätkistä? Jässi pelasi hyvin, ei muista. Jässi pelasi ihan hyvin. Paitsi se niin TK-veto, missä se vaan köllähti siihen. Aa, niin, tulee tästä, kun jää heti uusinta. Kyllä. Mä en ollut vireis, kato, kun ei oo pelannut pari kuukautta. Niin, kato. Ihan ymmärrettävä.